Moi Itu LPS. Tässä olisi sulle mitä vaihtopetsejä siihen, mikä se nyt on, niin siihen mäykkään, sitten siihen frettiin ja sitten niihin muihin, en nyt muista, sit se yksi ihana koira, se Editi Online Pets vai mikä, sit se jännä ihana, niin tässä ne nyt on ne petsit, mitä mä voisin. No mä tiedän, että sä et halua näitä, koska nämä on sun mielestä huonoja. Mutta jos sä tykkäät tällaisista ötökkäpetseistä, niin tässä on aika paljon sulle sitä ötökkäpetsejä. Mä ajattelin, että sä tykkäät. Eka on tällainen. Täytyy vähän lähteä sitä kameraa. Aika silleen hyvä kuntoinen ja niin. Mut oikealta väriltä tää on tällainen keltainen. Ja sit sillä on tollanen magneetti. Sit se on oikeesti keltainen tää kamera, mutta on niin paljon värejä. Ja niin tässä on eka tällainen. Mä voisin tän vaihtaa johonkin muuhun. Ja sit mulla on myös tällainen. Tässä on näitä vaihtoehtoja. Mä vaihtaisin mieluiten näitä ötököitä, koska mä en ite oikein pidä. Ja niin. Mut sitten tällainen sudenkorento, mikä on aika vanha, niin, koska ostin tän silloin, kun meillä oli jotkut kevätkarkelut, niin sitten sieltä ostin. Sitten sillä on tollanen reikä, tällainen silmä. Tää on sitten pinkki ja nää siivet tai liila vissiin. Niin, tällainen. Sitten tulee näihin ihan petsipetseihin. Tässä on nyt nää. Mitä sä ehkä haluat, niin ne tulee tänne. Tänne näin. Tänne. No nyt tulee ihan siihen asiaan, mitä minä nyt pakotin. Tällainen punainen fret. Oikein pidä tästä. Mutta tää on tällainen punainen, tällainen aika harvinainen. Sit sillä on tollanen magneetti. Noin, sit se on niinku tällainen. Näin. Joo, sori, ei oikein näy kunnolla, kun tää vähän on huono kamera. Tai tää tietokoneen kamera. Kuvasin tän tietokoneella. Niin tällainen retti, joka on punainen, tosi ei leikitty paljon. No, sitten mä aina tykkään leikkiä näillä tai silleen vaihella. No, mulla on tällainen valkoinen mäykkä, ei kun fretti. Niin mulla on tällainen valkoinen fretti ja sitten tää on tosi hyvä kuntoinen, vähän kulunut tuosta nenästä. Mutta eihän se nyt niin paha oo. Ja sitten tää on niinku tän toisen kanssa, niinku, siis ne on niinku parhaat ystävät. Mut sit tullaan tähän siihen sun yhteen petsiin, mikä on aika se koira. Niin koiria. No mä ajattelin kaksi tällaista kissaa, joka on tatuoitu. Tällainen hieno, tällainen harvinainen kissa. Tällainen magneetti, jos se nyt näkyis. Ei se kyllä näy, no voi vittu. Tällainen, jolla on reikä vissiin tai sitten punainen, mutta tällainen kissa, joka on hyvin hieno. Tällainen kissa ja sitten mulla on vielä pari vaihtoehtoa. Yksi on tällainen aika haluttu koira. Tää on ollut mulla aika pienestä asti. Tosi tällainen puhas, kun tossa on jotain, mutta eihän se varmaan haittaa. Ja niin. Eli tällainen koira, en mä tiedä mikä tää on, varmaan joku pystykorva. Koira, mä tiedä oikein, että koirarotuja kissoista mä enemmän tykkään. No, sitten, en ole varma, mutta jos sä tykkäät pupuista, niin tässä sulle vielä yksi pupuvaihtoehto. Näin. Toivottavasti se nyt näkyisi jollain punainen magneetti. Näkyyhän se. Nää sitten tää kamera. Tätä tietokoneen juttu vaihtelee värejä. Eli tossa on toi punainen magneetti. Niin. Tällainen pupu. Jos haluat, niin voit sanoa sit siellä kommenteissa. No, sitten mulla on sellaisia, mitä mä en halua, mutta sit mä annan sulle jotain ekstroja. Ja voin paljastaa pari ekstraa, mitkä mä tulen mukana. Mä en paljon kerro, mitä mä lähetän ekstroissa, koska
Se ei ole sitten niin yllätys enää. Missäkö se mun porkkana on? Hetkonen. Tossa toi on. Mä lähetän ehkä nämä tällaiset. Katsotaan, että se nyt näkyis. Eli tällainen poppari. Joka on punainen. Sitten tällainen jääkuutio. Sitten porkkana. Rusetti. Ja tällainen limu. Mutta sit mä lähetän vielä jenkkipurkan sulle, että jos sulla tekee niin. Mitä tää tietokoneen nyt mahti? Mut siis, kerro jos sä haluut jotain, mutta tää ei vaiheessa siis. Kerro Iitu, mikä sä olit? Iitu Ojala, jos sä haluut jotain näistä, että mä voin sitten miettiä vielä. Mutta muistan vastata tähän nopeasti, koska mä en viittis 500 vuotta tässä odottaa. Niin vastathan tähän nopeasti. Ei mulla sitten muuta ollutkaan. Okei, no moi. Moikka. Ja toivottavasti pidit näistä petseistä. Saa nähdä tuleeko ne, mutta voit sä lähettää ne eka ne petsit, kun mulla olisi sellainen toive, kun mä oon kuullut näistä kaikista, että ne on huijareita, niin mä en kyllä usko, että sä et mikään huijari oo, mutta voisit siellä lähettää ne eka. No ei tässä mitään muuta, vastaa tähän nopeasti. Okei, no ei mulla muuta. Moi!